No oikeastaan tänään sitä eka kertaa mietti vasta. Tai et silloin tammikuussa oli silleen, että okei, 3-4 kuukautta pre-seasonia, että pitkä aika, ettei ala. Että tässä kerkee tehdä vaikka mitään. Et. Sitten nyt se aika meni vaan niin nopeaa, nyt on silleen, että pari päivää tässä enää jäljellä. Nyt alkaa niinku tuntua se ja kyllä näkee jengistäkin, että niinku kausi lähestyy, että se sarja avaus lähestyy. Et, hyvä teki tämä pitkä pre-season teki tosi hyvää, että pysyi ehjänä. Et. En mä tiedä missä siksi mä yhdet kahdet treenit koko pre-seasonin kuumen takia. Et, kunto paranee ja se on yhtäkkiä puska takaa tulevaa, että no niin, kausi alkaa. Just silleen hyvä. Lumetkin sulaa siinä. Se on se kevään merkki. Paljon paremmassa kuin viime vuonna. Et, tuli sit vähän, ehkä ne pelit tuli sitten ehkä vähän liian aikaisin. Tai oikeastaan, että ei siinä ollutkaan. Sit jalat ei toiminut, mitä päässä tuntuu. Tai et, ehkä niinku, jengi odotti myös enemmän niin kuin, että esityksiltä. Että itsekin odotti enemmän, mutta sitten niin kuin realiteetöisiä, että ei siinä kunnossa oltu. Että nyt on sitten ihan eri story, että puhtaat pöydät päästi aloittaa. Ja eka kerta meni, mä olin okei. Eka kerta käy kaikille. Toka kerta, okei, olisi voinut tehdä jotain asioita paremmin. Mutta sitten kun kolmas kerta meni sama juttu, niin silloin olisi pitänyt itse tietää, vaikka mä oon nuori, mutta silti mulla on käynyt noit jo monta kertaa, niin kyllä sun pitää oppia jo tietää, yrittää välttää niitä, sun pitää vahvistaa joka. Mä en tehnyt niinku se asia ettei mitään, että mä välttäisin niinku sitä uutta loukkaantumista silloin. Et mä ajattelin, okei, no mä oon nuori, mitä mulle voi käydä? Ei näin nuorelle käy mitään. Et, niinku. Kyllä mä monta kertaa oon miettinyt sitä, että okei, jos pitää tehdä enemmän hommia niinku sen jala eteen tai ylipäätänsä pitää kehosta huolta. Et kun ihmiset sanoo, että pitää kehosta huolta, niin ei se vaan tarkoita sitä, että sä syöt hyvin vaan, tai lepäät vaan. Pitää painaa enemmän hommia, mitä ennen painaa. Niin kuin, ei vaan jalkapallossa, vaan niin kuin ylipäätänsä pitää kropasta huolta. Tulla vähän, tai niin kuin tehdä hommia ennen treeniä, ennen treenien jälkeen, jos pystyy, ja sitten iltasi kotona. Et se on enemmän lisääntynyt vaan silleen, että niin kuin se lääkäri sanoi mulle silloin, että jos sä haluat pelaa, sun on pakko tehdä näitä juttuja. Että kyllä sä pystyt ilman näitä tehdä jonkun aikaa, mutta sit sun tulee seinä vastaan. Siitä mä oon ite iloinen, että mä herän aamuisin hyvä fiiliksellä, pääset treenaan, haluaa, tiedätkö, kehittyä. Että ei oo enää sitä. Et silloin viime kauden lopussa saattoi olla vähän silleen, että okei. Niinku, toivottavasti mä selviin nää treenit, tiedätkö. Että niinku, kyllä se on niinku muuttunut. Se on hyvä juttu. Kun sä edistyt, kun sä oot loukkaantunut ja sit pikkuhiljaa pari viikon välein, okei, mä pystyn kävelemään, mä pystyn juosta, sit pystyn sprinttaa, sit tulee, sun kasvaa semmonen pallo sisällään ja sit taas tulee semmonen hyvä motivaatio. Pysy ehjänä, et niinku se on, mut siis kyllä mä luotan siihen ja mä haluaisin sanoa oikeesti maalikuninkuus, mutta sä oot ollut pitkään poissa ja sit kun mä tiedän itse, että mä en ole vielä siis 100%, niin sit vaikea puhua sitten. Mut sit kun mä pääsin 100%, niin kyllä sit alkaa näkyy otsikoittaa. Mut kyllä mä hyökkään, että niinku, voitto aina voittoa, mut sit kun tekee itse maali vielä, niin kyllä se tuo sen pienen kruunu siihen päivään.